Aloitetaan sillä, että esitelkää itsenne. Me ollaan Rosa-yhtiö. Tässä on Sami. Kiipparisti ja tekee biisit. Tässä on Maija, meidän solisti. Hei. Anssi, kitaramies. Kertokaa vähän tarkemmin, että mistä te tulette ja minkälaista musiikkia teette. No, Rosa-yhtiöllä vedetään suomenkielistä pop-rockia. Ja ollaan kotoisin eri puolilta Suomeen oikeastaan, että ihan pääkaupunkiseudulta ihan Lappiin asti. Mutta Helsingistä päin operoidaan tällä hetkellä. Joo, mä oon täältä Etelä-Suomesta Järvenpäässä asun eniten. Sitten on Sami ja Tuomas on sitä Lapin miehiä. Yksi pohjalainen ja yksi helsinkiläinen. Yksi, joka on asunut ikinä Boulevardin pohjaspuolella, eli Visu meidän posista. Miten te päädyitte yhteen? Koulun kautta oikeastaan. Me opiskellaan samassa paikassa aika monen meistä ja sitä kautta sitten niin päätettiin lähteä projektia pistää aluksi eteenpäin ja bändiä sitä tuli. Joo, eli teidät tunnettiin aiemmin nimellä Mona ja nyt olette Rosa. Mistä tämä nimi tulee? Rosan nimi tuli oikeastaan siitä, sen takia vaihdettiin, koska Amerikasta pukkasi Euroopan markkinoille kovasti saman niminen yhtye, Mona-niminen bändi ja päätettiin pelata varman päälle ja vaihtaa nimi ennen ekaa sinkkua. Mutta tämä on oikeastaan musta melkein parempi, koska tämä on niinku Rosa eikä semmoinen Moni. Niin, ja tämä on tässä vähän särmää tässä Rosassa ja tämä niinku kuvaa aika hyvin, että niinku, vähän niinku nätti, mutta kuitenkin piikikäs. Onko tämä siis nimenomaan naisen nimi, että ei adjektiivi tai mikään? No se on varmaan jokaisen itse. Mun mielestä ehdottomasti naisen nimi. Minunkin mielestä. Aivan. Ketkä ovat teidän musiikillisia esikuvia? Niitä on niin paljon. Me tullaan kaikki laajasta musiikillisesta skaalasta. Niinku jokaisella historiaa hirveän niinku eri jutusta. Että se varmaan sanotaan, että kyllä se varmaan rock-puolella ja pop-soundissa menee ehkä tuonne muutaman vuosikymmenen taakse, mutta sitten niinku jokainen tuo siihen oman mausteensa ja oman. Kaikkien historiat näkyy tosi vahvasti bändissä. Saatko Anssi heittää muutaman nimen? No mä nyt on tämmönen vanhan liiton mies, se dikkaan tuommoista countrysta sun muusta. mutta ehkä meillä voisi olla yhteisiä nimittäjiä tämmöiset orkesterit kuin vaikka Electric Light Orchestra. Joo. 80-luvulla ja tommoset, joilla on makeita soundeja. Joo, sieltäkin löytyy eniten yhteistä siltä suunnalta. Jos teidän pitäisi bändinä teidän musiikkia verrata johonkin muuhun yhtyeeseen tai artistiin, niin ketkä sit olis niitä? Niin, vertauksia tietenkin hankala välttyä, varsinkin Suomessa. Että kyllähän kuullaan aika paljon, että kuulostetaan vähän Stevalta ja PMMPltä, vaikka lähtökohtaisesti se ei ole kyllä ollut mitenkään haettua. Mutta jotenkin mä en haluaisi lähteä kyllä vertaamaan mihinkään suoraan. Niin, kyllä me kuulostetaan Rosalta. Niin, kyllä me kuulostetaan Rosalta. Se on hyvä. Minkälaiset ihmiset sitten kuuntelevat teidän musiikkianne tai minkälaiselle ihmiselle suuntaatte musiikkinne? No veikkaisin tämmönen keskivertokuuntelija voisi olla 28 naisihminen, opiskelee yliopistossa. Asuu ehkä Lohjalla. Ehkä. Mutta on meillä niinku faneja myös jossain Rovaniemelle ja tolleen. Musta Samin tekstit on niin hyviä, että luulen, että siitä aika moni löytää samaistumista niistä teksteistä. Toivottavasti, ainakin siihen on kovasti pyritty. Kertokaa lisää teksteistä, mistä ne sitten kertoo. No, Rosan tekstit kertoo suht laajasti yleensä elämästä, ajatuksista, hetkistä, tunnetiloista, miten niitä ihminen käsittelee. Ja sitten on ihan konkreettisia kuvauksia myös vaikka rakastumisesta, pettymisestä. Mitä näitä nyt on asioita elämässä. Mutta sillä niinku tällaista, sanotaan hyvin hetken kuvausta, on tosi monet biisit. Te sanoitte, että teillä on faneja ympäri Suomen. Minkälaisia nämä fanit sitten ovat? Ovatko ne just niitä 28-vuotiaita naisia vai? No kyllähän ne, kyllähän me toivottaisiin, että ne olisi niitä, mutta kyllä varmaan aika laajasti. Tai just joku pikku tytötkin on saattanut sanoa, että tikkailee jotain meidän biisiä. Niin, tai kyllä. Ainakin kaverit sanoi, että 4-vuotiaat lapset kovasti, parilla kaverilla on niitä kovasti virtabiisi esimerkiksi. Joo. Alkaa heiluta. Se on, ja se saa nähdä, miten se kehittyy, että tässä kun mennään eteenpäin, että toivottavasti saadaan uutta kuulijakuntaa. Ja sanotaanko, näkee, että niin, sanotaanko, että mitään kuulijakuntaa ei saa aliarvioida? Ei missään tapauksessa, mutta silleen, että toivotaan, että meidän musa tavoittaa
vastaisuudessa sitten, kun levy ilmestyy ja sitä rataa, niin erilaisempia ihmisiä myös. Koska teidän levy ilmestyy? Tänä vuonna, sanotaan näin, että sitä on vielä ihan varmaa tietoa, ei ole. Syksyn puolella? Syksyn puolella, joo. Sitä tuossa vuoden päivät melkein pieteetille värkättiin, että hyvää matskua on tulossa. Millaista oli levyttää? Tosi hauskaa. Tosi hauskaa. Oli kyllä. Ja rauhassa ollaan tehty, niin, että on kiva, että on otettu se aika. Ja todellakin, että on annettu mahdollisuus siihen, että on aikaa tehdä. Se on ihan mieletöntä, se ei ole mitenkään itsestään selvää tänä päivänä varsinkaan, että annetaan niin hyvä studio, hyvä tuottaja ja sitten aikaa tehdä. Soundeja ollaan mietitty niin, paljon. Ei tullut semmoista nopeen tuotteen ulos laittamisen fiilistä, että tämä tehtiin todella pieteetillä tämä levy. Ja se kuuluu kyllä. Kyllä. Teettekö te yhdessä nämä sovitukset biiseihin vai miten tämä toimii? Aika lailla joo. Joo. Mä tuon yleensä joku rungo ja sitten siitä ehkä vähän jotain ideaa ja sitten kehitellään kimpossa. Samilla on yleensä joku valmis idea ja sitten ruvetaan siitä muovaamaan rosamuottiin sitten. Oliko mitään ristiriitoja, että joutui riitelemään siellä studiossa? Aika vähän. Ehkä muutama sellainen pieni. Korkeintaan kahvit ehkä. Meillä on ehkä enemminkin se, että me ollaan liiankin kilttejä. Hankala keksiä. Mutta ei tosi hyvin sujuu yhteistyö sekä niin kuin tuottaja ja levy-yhtiö kaikkien puolet. Tyytyväisiä ollaan. Mitä muuta tähän vuoteen kuuluu, kun se tuleva levy? No, kuviot on vielä vähän sikäli auki. Että toivottavasti keikkaillaan tänä vuonna jo jonkun verran ainakin levyjulkaisun tiimoilta. Mutta tässä on vielä, sanotaan, että ollaan hyvin alkutaipaleella vielä. Että odotellaan, mitä tulemaan pitää. Onko teillä kesäfestareilla jo keikkoja? Tällä kesällä ei ole sovittu vielä mitään, että se menee sitten levyjulkaisun jälkeen. Tuoletaan sitten. Joo, nyt tehdään semmoista taustatyötä. Niin, todella. Pohjustetaan levyä, niin sitten levyn julkaisuyhteydessä sitten enemmän. Teillä on tänään keikka tuossa semifinaalissa. Millaista siellä tuntuu esiintyä? Semifinaalihan on aina tosi kiva. Siellä on hyvä soundi lavalla ja mukavaa henkilökuntaa ja yleensä tulee hyvin porukkaa katsomaan bändiin. Kyllä. Kompakti paikka, mutta sille tosi hyvä. No. Hyvä lava ja hyvä paikka. Joo, tosi hauska mennä. Kyllä ollaan kerran siellä oltu aikaisemmin. Todella hauskaa. Onko teillä joku unelmakeikkapaikka, jossa haluatte joskus esiintyä? No toi naapurin tässä. Kyllä musta olisi kans hauska päästä kesällä jollekin isolle. Joo. Me oltiin viime vuonna Ilosaarirokissa. Niin se oli kyllä semmoinen, että kyllä vähän pitäisi päästä uudesta. Näinpä. Millaisen keikan yleisö näkee tänään? Tänään nähdään totta kai hyvä. Ihan tosi hyvä keikka tietysti. Energinen. Aina soitetaan täysillä, kun soitetaan. Kyllä, ja nyt on vähän semmoisia erilaisia juttuja. Tuomas on hommannut semmoisen, mikä se on. Joo, silloin tulee rumpukone. Me ollaan tosiaan kehitetty tässä niin koko ajan vaan. Tässä ohessa on myös livesettiä eteenpäin ja tuotu uusia elementtejä siihen ja tässä päästään taas pikkuhiljaa kokeilemaan käytännössä asioita. Mikä on tässä musiikin tekemisessä ja bändin olossa parasta? No koko se touhu. On se. Musta niin kuin hyvät tyypit ja sitten mun mielestä se on tosi hauskaa, että ei tuoda varmiita biisejä, vaan tosiaan saadaan jokainen saa tehdä sen oman panoksensa, että enää biisit olisi tämmöisiä, jos tässä olisi jotkut toiset tyypit. Ja se on mun mielestä ainakin tosi mahtavaa. Äärimmäisen hyvä vastapaino on niin kuin kaikille muulle keikkailulle sitten. Niin kuin tämmönen bänditoiminta. Niin, ja tää on kuitenkin se, että tehdään niin kuin selkeä päämäärä, selkeä juttu, mitä tehdään ja halutaan tehdä se niin kuin maan ikinä pystytään. Toivottavasti kantaa, sanotaan näin. Mitkä ovat teidän tavoitteenne tulevaisuudessa? No, radiosoiton kautta keikoille. Niin, se kai se kaikkien poppibändien tavoite on. Kilpailu on kovaa, mutta ainakin materiaali on meillä. Ei häpeä muille, mun mielestä. Ei, missään tapauksessa. Tehtiin nyt yksi hyvä levy. Katsotaan, saako hyvän vastaanoton, toivottavasti saa. Ja sitten tehdään toinen ja kolmas ja siitä eteenpäin. Kyllä mä otan sitä levyjulkkarin rundia kovasti. No joo, se on kyllä. Jotain sellaista on tiedossa. Missä te toivotte olevanne 5 vuoden päästä? Tuossa naapurissa. No, isommilla keikkalavoilla. Kyllä se on mun mielestä, että sitten olisi ehkä pari tai kolme levyä tehty ja katsottu, että
missä ollaan, mihin se musiikillisesti on vienyt. Mm. Mutta paljon keikkaa olisi tällä bändillä. Joo, keikkaa, se on ainakin mun unelma. Paljon kuin vaan mahdollista. Totta kai viittyy niin koko rintamalla niin eteenpäin, että näkyvyyttä, kuuluvuutta, keikkaa. Mm. Saisi semmoisen niin kuin vakiinnutetun kuulijakunnan, joka tulisi aina keikoille ja sitä myötä niin kuin ruokkisi, että pystytään myymään lisää keikkoa aina. Niin. Sillähän se pyörii. Ja sitten vielä loppuun, että miksi teidän bändi on paras koko Suomesta? Hyvä näkö, kuunnelkaa noita biisejä. Sano biisin tekijä, no, mutta niin. Näin se kyllä on. No, en tiedä ainakaan yhtä toista bändiä tuu mieleen, jolla olisi Spede Tomien tilalla. Niin, Spede on siis tämmönen meidän rumpalin uusi rumpukone, jonka se nyt on väkisin halunnut tuoda meidän keikolle mukaan, mutta katsotaan, hyvä siitä tulee varmaan. Joo, mutta hyvä biisi ja hyvä biisi. Kun... Hyvä biisi. Niin, hyvät biisit ja hyvät keikat. Mm. Hyvät lyriikat ja niin. Hyvät soittajat. Siinä se on. Siitä on aika hyvä soittaja silloin. Kiitos ja hyvää keikkaa. Kiitos. Kiitos.